Ensimmäinen aukso on tuolla kohdassa. Aika pitkä matka. Samuli tässä katselee miten päin suuntautua oravan viereen. Tarkoituksena on mennä Pärssän etelä puuhun. Ensimmäisestä auksesta luvattu 50 €. Ja matkahan meillä on suunnilleen 4,5 metriä. No niin. Annatte mulle takki tänne. Samuli taas ruveta jännittämään. Anna mulle takki tänne. Samulille luvattiin vetona 50 € ensimmäisiin oksiin, 100 €. Latvasta, jonnekka meillä on matkaa about vituusti. 4,5 on ensimmäisessä. Samuli zoomailee mahdollisuuksia, jotka ovat tällä hetkellä 90-0. En kattonut puuhun nousemaan, mutta kun 50 € maksavat, niin pitää se kokeilla. Tässä mestarin kommentit. Nyt minä... Apuvälineitä. On hyväksytty. Tuo 10 se verottaa sitä hinnasta, tuo takki. Takki verottaa 10 hinnasta. Katsojia on jumalattomasti. Terve! Tämä on tämä mies, Mitä joka... olette mieltä? Karin kun... Sulla on jotain irmu suussa. Mr. Magic yrittää pullatua. Perse äänä. Ei vittu. Tämä on YouTubba ehkä. Näin päin pian tuonne puuhun, mutta... No anna nyt vittu mennä, äläkä selitä sinä. No vittu perse äänä. Laitetaan perse siihen puuta vasta ja sitten vaan... Jari, sä sitten näette miten näitä suohan YouTubba ne häveli. Näin päin kokeilla. No mene niin päin toisinkin. Lämmittele kato eka. No kyllä minä näin päin tuonne. No kyllä minä vähän ehtipailen. On se vittu apina saata. No on se ihan apinan näköinen. Saattaa kohta loppua pito kun kaarna häviää. Pölinä käymään. Toisinpäin sitten seuraavaksi. Nyt jäänyt siinä toisinpäin. Kokkelepa kääntyä sillä puussa, hä? No, kyllähän se tämä mäntyjen pölytys hoidetaan näinkin. No niin. Suoritsen puu. Seuraava yritys väärin. Pyliikka tuli. Vittu perse äänä tuonne. Anna mennä. Sitten tässä tulee kuperkerika voltiin ja sitten Oletapa nyt perse äänä mennä tuonne. Etä nää lupaa. Minä. Ei. Sinä. Persettä on saattanut puhua, mutta en Kaveri vetää puhun karvaa. kiippaa perse. No sinä just nimenomaan sanoit, että kyllä Pärssä älä ensimmäisessä oksa mannees 50 sua. Joo, 50. Joo, heti 50. Porukalla maksetaan kyllä 50. Se on ensimmäinen oksa, missä neulasia. Niin. 3 minuuttia. Ei kun tuo vitu. Tuo kuiva kiäkkä. Oksa mikä tuossa, niin se on melkein ensimmäinen. Tuo! Tällä puolella on kuiva oksa, mutta siihen niin on matkaa 4 metriä. Ja vittu jos mä jaalakin sitä hipasen, niin sain kyllä 50 maksaa. Vitu, kun sinun pitää sen päälle kääntyä isu. No en minä voi perkele. Minä jos hipasen niin sitä, niin vittu se on 50 maksaa. Ala nyt saatana apina kiivetä. No maksettaa. Henkilökohtaisesti sulle 1,50 heti kun sinä sun perseen siihen lahkoon. No miten vitussa minä oon vielä takapuolella? Kokkeelessa. Niin ne kiippee sataa ammattilainen. Kumalaisen tuurilla. Mitä vittua sikaa puussa takaperin kiivinnyt sininen pers. Se Virmäläheltäkin onnistuu. Sulla on ihan jo veri tullut käsistä nytten. Mistä? No toisesta. Toisesta. Siitä pääkalon juuresta. Ei kun se harvaa. Varmasti tullut. Vähän hihaa ylös. Perse elä. Kuka vittu sä sanot, että perse elä minä puhun? Tää on ihan ylläinen sanonta. No miten minä lähden tästä? Mä alan paikan. Näinkö? No silleen niinku silleen kerran. Mene ihan tässä runkoon vasten. Jos minä nostan sinut siihen. Ei. Samuli, jos minä nostan sinut siihen väärinpäin sitä puuta vaan. Niinku seisoo käsillä alussa. Ei minä voi, kun täällä on tämmönen koe. Käsillä seistä ensin sinne kitterustakkiin. Vittu, se oli leppä. Käsillä koet seistä sitä puuta vasten ja sitten niinku jalat. Varmasti oli. Sitten se alas. Tulla se puuta ja sitten voi rupea nousemaan käsillä. Eikö nyt pitää menihin liittää ne kuvat? Katoppa nyt kuvappa, niin minä nostan sen Samulin tuohon puuta vastaan. No niin! Nyt se lähtee! Eikö se tuu palleihin?
On se jo kiinni siinä. Kyllä tuosta jo pitää vitonen antaa perkele. Mitä